Sinulla todettiin viime keväänä harvinainen Morbus Hirajaman tauti. Kerro, mikä se on. Se on kyynärvarseen surkastuttava lihassairaus, joka johtuu siitä, että mun selkäytimen kalvo on liian kireällä ja se sitten jouduttiin leikkaamaan. Että se surkastuttaa kyynärvarseen ja varsinkin kämmenten lihakset ja aiheuttaa sormiin vähän semmoista koukistumista. Kuinka harvinainen tämä Morbus Hirajaman tauti on? Tämä on Suomessa erittäin harvinainen, että 2 mun lisäksi on tämä tauti, mutta yleisempi kyllä tuolla Aasiassa ja tuolla seudulla. Ja toiseen näistä sairastuneista on ollut yhteydessä jonkin verran ja saanut vertaistukea. Harjoittelit kuntosalilla ahkerasti 8. luokasta lähtien. Huomasitko treenien yhteydessä jotain hälyttävää? No kyllä sitä pikkuhiljaa alkoi huomaamaan treeneissä, että kun alkoi oikealla kädellä tehtävät liikkeet, niin alkoi niistä häviämään se puhti ennen vasenta ja mä mietin sitten, että onkohan lihastasapainossa jotakin häikkää, mutta sitten kun sitä jatkuu sen verran kauan, niin siitä alkoi huomaamaan, että nyt on varmasti jotain vielä. Että se puhdistusvoima ei riittänyt oikeastaan mihinkään siinä oikeassa kädessä. Löytyykö sairaus heti vai joudutko juoksemaan lääkäriltä toiselle? No kyllä joudun valitettavasti juoksemaan lääkäriltä toiselle. Että kun on niin harvinainen sairaus, niin kyllä sitä moni lääkärikin ihmetteli, että mikä tämä on ja kukaan ei oikein osannut sanoa, mikä se on. Että kyllä sitä joutuu etsimällä etsiä. Ensimmäinen leikkaus tehtiin sinulle tämän vuoden toukokuussa. Kerro, miten leikkaus onnistui. No leikkaus meni ihan suunnitelmien mukaan, että sieltä poistettiin muutama nikama ja laitettiin vähän metallia sinne tukemaan niskaa. Ja sittenhän se siinä hyvin meni sen vajaan kuukauden, mutta sitten alkoi tulla semmoisia sähkösokkimaisia oireita tuohon koko raajan periaatteessa. Ja siinä sitten mietittiin, että mikä sitä juttu on. Ja sitten magneettikuviin päästiin ja sieltä sitten löytyi, että se niska on periaatteessa pettänyt. Siinä mielessä leikkaus meni hyvin, mutta sitten se toipuminen meni vähän huono. Sinulle tehtiin toinen leikkaus sitten reilun kuukauden päästä Tampereella. Se olikin sitten vähän isompi operaatio, että sitten sieltä lähtikin niitä nikamia niin paljon, että 3 ylintä niskanikamaa on enää omia, että muut on korvattu sitten metalleilla ja 8 ruuvia ja 2 metallilevyä on tuolla niskassa. Että se oli sitten aika isompi leikkaus, 4-5 tuntia taisi kestää se leikkaus. Siinä oli, mitä nyt lääkäreiltä on kuullut, että siinä oli vähän ongelmia laittaa niitä ruuveja tuonne niskaan tai saada niitä pysymään siellä, mutta hyvin teki lääkärit työtä ja kyllä ne siellä pysyy. Oliko sinulla missään vaiheessa halvaantumisriskiä, jos ajatellaan, että kuitenkin herkillä alueilla, niskan alueella, ihmiselle tärkeällä alueella mennään? Siinä tuli niitä sähkösokkimaisia oireita ja sitten kun käytiin magneettikuvissa, niin sitten kun saatiin tietoa, että se niska on pettänyt, niin sitten tuli, että nyt on välitön halvaantumisriski. Että nyt on äkkiä lähdettävä täältä Lahdesta Tampereelle taussiin. Ja sitten mä pidinkin sellaista niskatukea siinä koko ajan sen muutaman päivän ennen kuin pääsin leikkaukseen. Että kyllä se oli aika, lääkärit on sanonut sen, että 2 viikkoa jos oltaisiin odoteltu, niin sitten olisin halvaantunut niin päästä alaspäin. Kyllä oli aika lähellä. Aloitit Kannaksen lukiossa syksyllä. Miten olet jaksanut opiskella? Lukio kun alkoi, niin totta kai innollahan sitä mentiin aluksi. Ja nyt on vähän tasottunut tämä, että nyt alkaa vähän ehkä huomaamaan, että ehkä vähän painaa nuo pitkät koulupäivät, mutta se kuuluu asiaan. Mutta hyvin on kuitenkin jaksanut siellä. Kerro vielä, millä tavalla joudut esimerkiksi niskaa, selkää huomioimaan koulupäivän aikana? No koulussa yleensä jos se niska alkaa vihoitella siinä jossain vaiheessa, niin sitten vaan pyytää opettajalta lupaa, että pääsee vaikka käytävälle, kun on niitä sohvia, niin pääsee vaikka sinne sitten vähän lepäämään ja rentoutumaan. Että se kuitenkin on pitkiä koulupäiviä 6-7 tuntia, niin siinä tarvii niskalihakset aika paljon työtä. Ja sitten kun ne on surkastunut, niin ja kun pää kuitenkin on aika painava, niin se on ihan hyvä, että pääsee vähän rentoutumaan siinä koulupäivän ohessakin myös. Olit vuosi sitten yläasteella vielä, kun juoksit lääkäriltä toiselle selvittämässä lihaskunnon yllättävää hupenemista. Miten luokkakaverit yläasteella suhtautuivat? No oltiin tosi kateellisia siitä aika yllättävästi, että kun mä jouduin nimenomaan, kuten sanoit, joudun juoksemaan ei leikkauksesta, kun lääkäriltä toiselle, niin mä pääsin mukamassa niiden mielestä helpommalla koulusta. Mä periaatteessa kuukausi ennen sain lopetettua periaatteessa koulu, kun oli se eka leikkaus, niin kyllä ne tosi skeptisesti siihen suhtautui ja oli vähän silleen, että ei toi varmaan mikään vakava juttu ole. Kun oli kuitenkin kädet surkastuu, mutta sitten kun oli niskatuki vaikka koulussa, niin jengi ihmetteli, että miksi on niskatuki vaikka käsissä ongelma. Että ei ne sitä ymmärtänyt.
Kerro, miten tämä Hirajaman tauti on vaikuttanut sun tulevaisuuden suunnitelmiin ja arkipäivän elämään. Joudutko jotain asioita huomioimaan erityisen tarkoin? Ekana tulee mieleen tuo opiskelu, että kun johonkin liikuntapuolelle olisi halunnut mennä, mutta nyt kun tuli tämä sairaus, niin lukio oli tässä vaiheessa paras vaihtoehto. Ja sitten mitä tulevaisuuteen tulee, niin aika näyttää, että mihin nämä kädet menee. Että toivotaan, että se menisi nyt parempaan suuntaan, mihin on nyt koko ajan kuitenkin menossa, että kuitenkin käsiä tarvitaan koko ajan ja sitten varsinkin toi niska, niin toivotaan, että se saadaan kuntoon, koska toi niska kuitenkin periaatteessa päivittäin muistuttaa siitä, että sitä on leikattu. Että varsinkin pitkät kävelymatkat ja koulupäivät, niin kyllä se niin kuin alkaa hartioissa painaa tuolla, että sitten on niin kuin pakko päästä lepäämään. Olet hyvin aktiivinen ja urheilullinen nuori mies. Mitä reunaehtoja tämä sairaus on asettanut esimerkiksi urheilulle? No siinä mielessä ei ole paljon asettanut, että kun salilla tykkään oikeastaan ainoastaan käydä, niin sali se ei ole paljon vaikuttanut. Muutamat liikkeet joutunut jättää pois, mutta sitten muuten tuo liikunta, niin kyllä kaikennäköiset juoksemiset ja vaikka sulkapallo nyt esimerkkinä, niin kyllä ne on niin kuin pois. Ja varsinkin kaikki kamppailulait ja semmoiset, niin ei niitä, mutta ei oikeastaan salia ole. Että muutamat liikkeet on joutunut jättää sieltä pois, mutta totta kai sitä täytyy varoa siellä salillakin, ettei nyt ihan tyhmästi mene sieltä treenaan. Olet varmaan pohtinut paljon sitä, miksi sairaus omalle kohdalle osui. Miten olet tämän asian kanssa jaksanut? No siinä alussahan mä olin tosi niin kuin katkera elämää kohtaan, että miksi just minä. Ja tulee se vielä välillä päivittäinkin tulee semmoisia, että miksi just minä. Että kun on itse tehnyt kaikki asiat niin kuin hyvin ja oikein ja silleen, niin miksi se just tulee mulle, mutta sitten pikkuhiljaa alkanut hyväksyä tämän ja alkanut huomaa jopa semmoisia vähän positiivisiakin juttuja tästä sairaudesta, että on mahdollistanut monia asioita ja niin kuin on tutustunut uusiin ihmisiin ja silleen, mutta kyllä tässä välillä aina tulee totta kai semmoisia päiviä, että miettii, miksi just minä. Olet rohkeasti lähtenyt julkisuuteen tämän asian puolesta. Kerro miksi. No mä oon kokenut, että se on jonkinlainen velvollisuus mulle, kun tää on niin harvinainen ja multa löytyy kuitenkin sitä kykyä puhua ihmisille, jolloin ne pystyy myös mua kuuntelemaan silleen, niin se on niin sanotusti mun velvollisuus, että mä tuun tästä kertomaan ihmisille, koska sit tulevaisuudessa varmasti tulee olemaan joitakin, kelle tulee olemaan tää sairaus, niin mä pystyn sitten omalla panoksellani heitä auttamaan ja heidän läheisiään, että toivottavasti tästä tulee jollekin jotakin motivaatiota ja ainakin vähän avaisi silmiä myös, että ei tämä elämä mitään ruusulla tanssimista, mutta kyllä tämä hyvin menee kuitenkin.